turvallisempi huominen lapsille. Tapasimme alle 12-vuotiaita ja haavoittavassa asemassa olevia lapsia. Kysyimme lapsilta, mitä he pelkäävät ja mitkä asiat tuovat heille turvaa ja toivoa. Kuuntele ja katso, mitä lapset kertoivat. Lapsella on oikeus. Lapsella on oikeus turvalliseen elämään. Minua ei saa satuttaa. Ihan sama, mistä päin on kotoisin, niin lapsia pitää kohdella hyvin. Lapset vaativat asioita, jotka meidän aikuisten tulee turvata heille. Minua satuttaa. Lapset kertovat kokevansa ja näkevänsä väkivaltaa. Tytöille voi tapahtua juttuja. Toinen kaveri tulee sörkkimään naamaan. Lapset pelkäävät monia asioita. Minua pelottaa, jos vaikka äiti on kadonnut. Minua pelottaa yksin jääminen uudessa koulussa. Minua auttaa turvalliset aikuiset. Lapset tarvitsevat meitä turvallisia aikuisia, jotka suojelevat lapsia. Jos on riita, se pitää selvittää. Aikuisten pitää kuunnella, kun lapset haluavat jutella aikuisille. Minua auttaa myös kaverit ja tekeminen. Lapsille tuo turvaa kaverit ja mukava tekeminen. Kun pelottaa, mua auttaa mun parhain kaveri koko maailmassa. Meen IPC, niin ei tarvii olla yksin kotona. Minulla on turvallista olla. Lapsen turvallisuutta luodaan turvallisissa tiloissa ja paikoissa. Asumisympäristön pitäisi olla rauhallinen. Mun turvapaikka on koti. Lasten mielestä aikuisten pitäisi. Meidän lasten näkökulmat pitää ottaa huomioon arjessa ja päätöksenteossa. Kaikkien aikuisten pitää toimia päättäväisesti lasten tulevaisuuden puolesta. Koska lasten tulevaisuus alkaa nyt.